Yhden vieraannutetun isän tarinasta. Kuinka valvotut tapaamiset ja yllättävä yksinhuoltajuus ovat pahinta, mitä vieraannutetulle lapselle voidaan tehdä. Vieraannuttamiseen liittyy aina lapsen erossa pitäminen toisesta, lapselle tärkeästä vanhemmasta. Samaan aikaan pelkästään tuo erossa oleminen tekee lapselle pahaa. Usein vieraannuttajat vielä manipuloivat lasta monella eri tavalla. Kun lasta entisestään erotetaan toisesta vanhemmasta, niin lapsen muutenkin keskeneräinen kasvu häiriintyy. Valheet ovat jo aikaisemmin alkaneet syödä lapsen todellisia muistoja toisesta vanhemmastaan. Nyt järjestelmän toiset osat tuhoavat entisestään enemmän lapsen normaalia kasvua ja kehitystä. Tästä syystä valvotut tapaamiset ovat viimeinen keino. Eikä niitä tulisi käyttää kevyin perustein. Valvotut tapaamiset voisivat olla hyvä ratkaisu näyttämään toteen lapsen ja vanhemman todellista suhdetta, jos niihin ei liitettäisi ikävää stigmaa vanhemman kyvyttömyydestä olla lapsensa kanssa. Ongelma on myöskin byrokratia tapaamisten käynnistämisessä sekä se, että tapaamiset kestävät maksimissaan 2 tuntia kerran viikossa isän kanssa ja muu aika manipuloitavana. Niin mitä se tekee lapsen psyykkeelle? Sitten kun tähän vielä lisätään huoltajuuden menetys, niin epäpätevän vanhemman stigma vahvistuu todella paljon. Samalla on kokonaan unohtunut jälleen se, mitä tämä tekee mahdollisesti aivan kunnolliselle isälle.